Eiden, uskotko sä Jeesukseen? Joo. No niin, entäs Joel, uskotko sä? Joo. No niin, sehän on ilon asia. No niin, tosiaan siinä Joel ja Eiden puhui ihan asiaa heti alkuun ja tosta te ette näekään, mutta mitä siinä ääni kuului, niin mä kaatusin pyörällä tuolla Leos leikkimaassa Lahdessa tänään. Mutta eiköhän mennä suoraan podcast numero 1. No niin, tervetuloa kuuntelemaan tätä ensimmäistä jaksoa. Mulla oli tänään ihan mielenkiintoinen päivä. Kävin junailemassa ja sattui sitten siihen vieruskaveriksi semmonen mummo. Ja hänen kanssaan juteltiin siinä ja jotenkin mä vaan halusin sanoa, että mä oon kristitty ja mulla on kristilliset arvot ja hän oli tosi kiinnostunut siitä ja oli myös tietenkin sen ajan ihmisillä, millä kristilliset arvot on mutta oli todella kiinnostunut sitten, todistin Herrasta siinä ja sitten hän vielä tykkää runoista ja mulla sattui olemaan yksi mun uusi runokirja mukana ja mä lahjoitin sen hänelle ja hän oli ihan hämillään ja aivan kiitollinen ja sanoi, että tää on ihan johdatusta. Ja se oli jotenkin semmonen ilon hetki, miten Jumala yllättäen antaa tollaisia tilanteita. Siinä meni sitten koko junamatka jutellessa. Lähinnä hengellisiä asioita. Muutenkin mä tän runokirjan tein parissa yössä tosi tuskissani ja purin jotenkin ne ajatukset siihen ja sit se vaan syntyi tosi nopeasti ja on ollut hieno nähdä, kun tuossa yhtäkin kokousta kävin pitämässä ja näitä runoja sitten puheessa luin, miten se palaute sen kokouksen jälkeen, miten paljon sitä palautetta tuli, miten se lohdutti, koska vaikka niissä on purettu vaikeita tunteita, niin niissä on se Jumalan toivo ja se sanoma, että Jumala ei hylkää. Niinpä niitä sitten ostettiinkin siellä ja semmonen määrä, että niistä puolet onkin jo mennyt tässä
alkuvaiheessa. Mutta ajattelin puhua vähän näistä lauluista ja toki muustakin näissä podcasteissa, mutta näistä uuden levyn lauluista, että miten ne on syntynyt ja mitä ne niinku tarkoittaa mulle. Koska periaatteessa mä laulut teen ja nuo runotkin ihan itselleni ja itse mä hyödyn niistä eniten, kun pääsen niihin purkamaan tunteita ja myös sitä uskoa sitten tuomaan esiin. Mutta on myös toki ollut ilo nähdä se, että moni on sitten saanut kosketuksen niiden kautta ja sen takia mä niitä julkaisen, että siitä voisi olla jollekin muillekin hyötyä kuin mulle vaan. Mut tää pari viikkoa sitten ilmestynyt Läpi kyynelten levy, niin sen ensimmäinen kappale on Armon balladi. Armo on mulle aivan suunnattoman tärkeä asia. Mä en pärjäisi ilman sitä hetkeäkään. Ja tää biisi alkaa silleen, kun laukut pakattuna taas, vaikken jaksais aina matkustaa. Se tuli joskus kun olin matkalla joko pitämään kokousta jonnekin kauas tai sitten lasten luokse, että ne matkojen määrät on ollut viime vuosina ihan järjettömät ja väsyttävätkin. Niin siitä se lähti se ajatus siihen biisiin, vaikka se ei se biisin sanoma kuitenkaan oo. Vaan se on se, että yksinkertaisesti, vaikka me ollaan vajavaisia, tehdään virheitä, niin hän ei koskaan hylkää, eikä hän koskaan jätä. Ja hän rakastaa meitä. Ja se on jotain aivan suunnatonta. Ja tässä on jotenkin semmonen, kun välillä miettii itsensä huonoutta, niin semmonenkin lause, kun itsestäinen lomaa saa. Ja ei siitä saakaan. Mutta kuitenkin voi luottaa siihen, että Jumala antaa sen voiman elää niiden omien heikkouksien kanssa ja vajavaisuuksien kanssa ja antaa myös voiman elää siinä armossa hyvää elämää. Ja näin mä haluan uskoa ja uskon, että se oikeastaan kertoo siitä ihmisen pienuudesta ja Jumalan suuruudesta. Siitä ennen kaikkea, kuinka suuri hänen armonsa on. Nyt meillä on kuitenkin ilo tässä vaiheessa niin kuunnella bändin kitaristin Isto Liimataisen ajatuksia, joka on tehnyt tällekin levylle useamman kappaleen, ja yksi niistä on tämä numero 2, Näen valoa.
Mun nimi on Isto ja soittelen tuossa Tommin bändissä sähkökitaraa ja oon tehnyt myöskin sinne lauluja. Tää äskeinen kitaratriffi löytyy Näen valoa -nimiseltä kappaleelta, jonka on tehnyt 2021 vuonna. Oli korona-aika ja oltiin tuolla talviloman reissulla, niin siellä tuli tämmöisiä ajatuksia ja pistin niitä paperille ylös ja sitten siitä muodostui tämmöinen laulu, mikä nyt päätyi tälle levylle. Monesti mulla laulut syntyy silleen, että ensin tulee jotain melodioita mieleen kitaraa rämpytellessä ja itse ei valitettavasti oikein noita nuotteja osaa tehdä, niin se täytyy vaan sitten korvakuulolta sointuja ja melodioita äänitellä ja siihen sitten sanoja lisäillä. Ja monesti myöskin ensin tulee niinku kertosää, että sen kertosäkeen saa ja sitten sen ympärille rupeaa niitä säkeistöjä työstämään eteenpäin. Ja mulla onkin tässä löytyi tää alkuperäinen lappu, missä on tää Näen valoa tekstit ja niin kuin näkyy, niin tässä on vähän vetty välillä ylite ja korjailtu pikkusen, että ei se ainakaan aina synny kerralla se laulu. Ja huomasin, että tuo kertosäkki on vähän matalemmalta sovitettu alun perin, mutta sitten on nostettu vähän ylemmäksi tätä vähän korkeammalta laulettavaksi. Tuosta Näen valoa -laulusta niin mietin, että mitä siitä voisi kertoa. Niin mulla aika monesti lauluissa niin on niin kuin taivas semmoinen keskeinen ajatus, että taivas kaipuu tai semmoinen, että onneksi on semmoinen paikka kuin taivas, mihinkä ollaan matkalla täältä, kun uskotaan Jeesukseen. Ja tässäkinhän se toistuu kertosäkeistössä, että kohti taivasta täältä tahdon matkata, en luovuta, sillä kohta saamme kohdata. Niin että se loppujen lopuksi aika lyhyt aika tämä ihmisen elämä täällä maan päällä sitten verrattuna siihen iankaikkisuuteen, mitä kerran taivaan kodissa voidaan olla. Ja se myöskin se luovuttaminen, että muistan nuorena kuuntelin paljon Exit-nimistä yhtyettä ja siellä oli tämmöinen laulu kuin Älä luovuta. Niin siinä just, että älä luovuta, että sinun puolellasi on itse Jumala. Eli että vaikka elämässä olisi kuinka vaikeita tai semmoisia haastavia tilanteita tai epätoivoisia tilanteita, niin ei kannata niin kuin luovuttaa, että Jumala on luvannut olla niissä vaikeissa tilanteissa erityisesti meidän kanssa ja lähellä meitä. Tuo 3. säkeistö, missä lauletaan, että kuinka voisin sieluusi maalata, miten valtava on rakkaus Jumalana. Sanat hienoimmat eivät riitä kuvaamaan. Ota vastaan, niin saat sen kokea. Niin se on vähän semmoinen juttu, että eihän kukaan voi sanoa, jos ei ole kokenut itse sitä Jumalan rakkautta, että mitä se on. Eli jos et sä koskaan ole maistanut esimerkiksi jotain limsaa, niin et sä tiedä miltä se maistuu tai miltä se tuntuu suussa. Mutta jos et sä ole koskaan niin kuin rukoillut Jeesukselta, että tuu mun sydämeen ja anna mun synnit anteeksi, niin et sä voi tietää miltä se tuntuu tai mitä se aiheuttaa sun elämässä. Että se kun ihminen saa niin kuin kaikki synnit anteeksi, niin se on ihan mahtava asia ja se myöskin kokee semmoisena vapautena, että mikään ei paina, syyllisyys ei paina ja sitä Jeesus niin kuin tahtoo meille kaikille että me päästäisiin läheiseen yhteyteen häneen ja voitaisiin kokea se Jumalan rakkaus meidän elämässä päivittäin ja missä ikinä me kuljetaankin. Tässä varmaan nyt semmoiset ajatukset, mitä päällimmäisenä tuli tästä Näen valoa -kappaleesta ja katsotaan, ollaanko toisen kerran kuulolla jonkun muun kappaleen merkeissä. Ja kuuntele podcasteja ja käy kuuntelemaan meidän levyjä. Ne löytyy sieltä striimipalveluista. Ja myöskin levyjä on myöskin myytävänä, jos haluat oman CD-levyn. Niin mielellään niitä sulle myymme. Moikka! Kiitos Isto. Käykääs kuuntelemassa Spotifysta tai YouTubesta tai vaikka Apple Musicista, niin tuo Näen valoa. Ja käykää muutenkin seuraamassa YouTubessa, Instagramissa ja TikTokissa on Tommy & Band nimellä
Sitten Spotifyssa on Tommi Pesonen nimellä ja käykää seuraamassa myös tätä uutta podcastia ja saataisiin tästäkin hyvä ja moni saisi siunauksen sen kautta. Mutta kuunnellaan nyt tuo levyn ensimmäinen kappale Armon palladi tähän ensimmäisen podcastin loppuun. Oikein paljon siunausta kaikille. Laukut pakattuna taas, vaikken jaksaiskaan aina matkustaa. Silti tiedän voimaa saa, kun taas uudestaan tulen luokse kuninkaan. Ei hän jätä milloinkaan, luvannut ton kannattaa, auttaa jaksamaan. Hän mua aina kuljettaa kohti parempaa armossaan. Usein virheitä mä teen, vaikken tahtoiskaan, silti hän mua rakastaa. Itsestäinen lomaa saa, mutta uudestaan tulen luokse kuninkaan. Vanha pyyhitty on pois, tunnen rakkauden täydellisen. Puuhun ristin muotoiseen jäi taakat syntien, hän voitti pimeyden. Yhden rukouksen lausun Herralle, saanhan tehdä työtäsi, että voisin rakastaa, syntistä armahtaa, tuoda luokse ristisi. Kaipaan luokse Jeesuksen, täällä jaksaisi mä en enää vaeltaa. Mutta tiedän sittenkin, tarkoitusta varten on parempi matka ja